Hei kaikille! Tällä videolla ei tehdä käsitöitä, vaan kerrataan, mitä käsitöitä tänä vuonna on tehty. Eli tervetuloa vuoden 2021 viimeiseen videoon, jossa mä lyhyesti esittelen teille kaikki mun tänä vuonna itse tekemät vaatteet ja asusteet, jotka mä olen joko ommellut tai neulonut tai virkannut, joskaan mä en tänä vuonna tainnut virkata yhtään kokonaista vaatetta. Monet näistä mun tekemistä vaatteista on semmosia, jotka te olette jo nähneet, jos olette seuranneet mun kanavaa tämän vuoden aikana. Monista näistä vaatteista olen siis tehnyt tälle kanavalle oman videonsa ja kaikki nämä videot löytyy tuolta käsityöt soittolistasta jommasta kummasta ylänurkasta jälleen kerran. Ja lisäksi mä laitan linkit sekä tähän soittolistaan että kaikkiin näihin yksittäisiin tämän vuoden käsityövideoihin tonne alas videon kuvaukseen. Aivan vuoden alussahan mä neuloin itselleni tämän vaaleanpunaisen paidan, josta tulikin oikein hieno ja hyvä. Ja mä oon käyttänyt sitä aika paljonkin tänä vuonna, joten erittäin onnistunut projekti siis. Siinä toki meni oma aikansa, koska kyse on niin isokokoisesta vaatteesta, mutta se oli aika helppoa neulottavaa. Oli vaan vähän joustineuletta ja sitten oikeita ja nuria kerroksia. Ja se tosiaan tehtiin kaaroke-tyyppisesti ylhäältä alaspäin, ja se oli ensimmäinen semmoinen kaaroketyylillä tehty neule, minkä mä olin tehnyt. Ja teen niitä varmasti jatkossa lisääkin, koska se vaikutti tosi semmoiselta kätevältä tavalta rakentaa vaatteita. Ei tullut hirveästi mitään saumojen ompelua tai muuta tämmöistä ärsyttävää, mikä aina on semmoinen kohta, missä mulla saattaa vaate mennä vähän sillain pilalle, koska mä en ole kauhean hyvä yhdistämään varsinkaan neulottuja palasia toisiinsa sillä, että ne saumat olisi kovin siistit. Mutta tässä paidassa ei ollut semmoista ongelmaa, joten olin siihen hyvin tyytyväinen. Sitten tuossa kesällä mä julkaisin pari semmoista vaatteiden tuunausvideota, jossa mä siis korjailin ja muokkasin jo olemassa olevia vaatteita. Ja mä yritin tehdä niistä videoista tosiaan aika semmoset niin kuin opettavaiset tai ohjeelliset, että ihan selkeäsanaisesti yritin mahdollisuuksien mukaan neuvoa, että miten te voitte itsekin tehdä noita esimerkiksi hihojen tai lahkeiden lyhennyksiä kotona ja tälleen niin kuin muokata olemassa olevia vaatteita. Ja tosiaan näitä muokattuja vaatteita olen myöskin käyttänyt tämän vuoden aikana. Mä tein kesällä myöskin ihan ommellen 2 täysin uutta vaatetta itselleni. Ensimmäinen oli kietasumekko tällaisesta hyvin värikkäästä kukkaprinttikankaasta. Ja siihen olen erittäin tyytyväinen. Se oli varmaan ehkä mun lempparivaate, minkä mä tänä vuonna tein. Se onnistui tosi hyvin. Se oli kietosumekko ja ensimmäinen kietosumekko, minkä mä itselleni tein. Ja ennakko-oletuksestani huolimatta se oli hyvinkin yksinkertainen loppujen lopuksi tehdä. Ja tosiaan siitä tuli tosi kivan näköinen, tosi sopivan kokoinen. Tykkäsin siitä kankaasta ja olen käyttänyt sitä jo aika monta kertaa tässä vuoden loppupuoliskon aikana. Ja tulen varmasti käyttämään sitä tyyliin niin kauan kunnes se hajoaa eikä ole enää korjattavissa, kuten vaatteita tulisikin käyttää. Toinen kesällä tai loppukesästä alkusyksystä tekemäni ihan uusi vaate oli nämä mustat napitettavat housut, joita olen myöskin erittäin runsaasti käyttänyt. Mä vähän yritin niitä tehdessä ikään kuin manifestoida itselleni semmoista työpaikkaa, missä mä voisin semmoisia siistejä housuja käyttää. Ja kuinka ollakaan, mä sainkin tässä loppuvuodesta semmoisen työpaikan, missä mä olen hyvin paljon käyttänyt kyseisiä housuja, koska ne ovat erinomaisen sopivat tämmöiseen siistiin toimisto-sisätyöhön. Tosiaan ne housut onnistu mun mielestä varsin hyvin. Ne on ehkä pikkasen liian isot ja ehkä vähän niin kuin huonosti istuvat, mutta tää on semmonen asia, mitä ei ehkä mun tämänhetkisillä ompelutaidoilla voikaan kuvitella ehkä automaattisesti saavuttavansa, eli mun pitää selkeästi vielä harjoitella istuvien vaatteiden tekemistä. Mutta joka tapauksessa niistä tuli ihan niin kuin kivan näköiset ja ne ajaa oman asiansa, ne pysyy päällä oikein hyvin ja on mukavat, ei kiristä tai rajoita liikkeitä, eikä toisaalta myöskään putoa päältä, vaikka niissä ei olekaan paikkaa esimerkiksi vyölle, koska niissä on tosiaan ne napit etusivuissa. Sitten mä oon tänä vuonna tehnyt muutamia semmosia vaatekappaleita, joita te ette täällä YouTubessa ole nähneet, mutta olette saattaneet nähdä niitä mun Instagramissa. Mä oon esimerkiksi neulonut useammatkin villasukat tänä vuonna. Ensinnäkin mä tein itselleni nämä tällä hetkellä jaloissa olevat violetit villasukat, koska olen semmoinen ihminen, joka tykkää varsinkin talvisin käyttää villasukkia kotona jatkuvasti, ja tarkoittaa sitä, että nämä villasukat kuluu pohjista
erityisesti kantapään ja päkiän alta todella nopeasti puhki. Ja jossain vaiheessa ne sitten vaan täytyy heittää pois, kun niitä ei enää parsimallakaan saa kuntoon, joten tämä vuosi oli semmoinen, että piti tehdä itselle useammat villasukat. Nämä violetit villasukat oli aika tämmöiset yksinkertaiset. Mä halusin kokeilla tehdä tähän vähän tämmöistä niinku kuvio. Mä en tiedä näkyykö se ihan sinne asti, mutta tällaista yksinkertaista kuviota. Mä nimittäin hankin alkuvuodesta itselleni semmoisen kirjan, missä on erilaisia neuvontakuvioita, ja sitten mä oon sieltä yrittänyt opetella tehdä vähän erilaisiin vaatteisiin ja asusteisiin näitä kuvioita. Että tää oli semmoinen niin kuin tavallaan harjoitussukkapari, ja mä olin myöskin saanut tämmöisen lankakerän, olikohan saanut vai ostanut, en enää muista, mutta joka tapauksessa mulla oli tämmönen yksi hassu violetti lankakerä, mikä piti saada käytettyä, joten mä sitten käytin sen näihin sukkiin, ja nämä ovat olleet myöskin ahkerassa käytössä tänä vuonna. Toinen sukkapari, minkä mä tein itselleni, oli nämä mustavalkoiset sukat, joihin halusin kokeilla tehdä tällaista kirjaneulekuviota. Mä olin löytänyt tämän kuvion mun isoäidin tavaroiden joukosta, kun olin käynyt niitä vähän läpi ja halusin sitten kokeilla tehdä tätä. Tämä kuvion tekeminen oli itse asiassa aika vaikeaa tämmöiseen niin kuin kirjaneulossukkaan. Mä siis neuloin nämä siten, että tavallaan samaan aikaan käytiin mustaa ja valkoista lankaa. Enkä esimerkiksi sille, että ensin olisin neulonut tämän sukan pohjan valkoisena valmiiksi ja sitten siihen päälle kirjannut mustalla langalla. Joten nämä ei ehkä onnistunut ihan parhaalla mahdollisella tavalla. Tää lanka kiristää vähän hassuista kohdista, kun mä en oikein osaa sitä kireyttä kautta löysyyttä niin hirveän hyvin arvioida tämmöisessä. Mutta tulipahan kokeiltua ja harjoiteltua vähän kirjaneulontaa. Nämä näyttää ihan kivalta, tosin nämä on nyt vähän likaset, joten älkää välittäkö siitä. Sitten mulla oli tänä loppuvuonna semmonen isompi villasukkaprojekti, koska mä halusin tehdä mun 5-henkiselle kaveriporukalle semmoiset kaverisukat. Eli tein siis meille kaikille 5 ihmiselle samalla kuviolla ja samalla ohjeella villasukat, mutta käytin vähän eri värejä näihin. Ja yritin tehdä niistä semmoiset, että meillä olisi kuitenkin kaikilla vähän jotain yhteisiä värejä. Ehkä tästä kuvasta saa paremmin selvää, mitä mä ajan tässä takaa. Ja tosiaan mulle itselleni näistä sukista jäi tämmöiset vihreä-valkoiset. Ja se olikin ihan hyvä syystä, että tätä vihreää lankaa ei loppujen lopuksi jäänyt ihan tarpeeksi tähän toiseen sukkaan, joten mä sitten jatkoin tätä kuviota muilla vähän samansävyisillä langoilla, mitä mulla oli. Joten näistä tuli ehkä se rumin pari. Mutta tosiaan tämmöiset sukat halusin tehdä, ja tätä kuvatessa olen jo siis lähettänyt kavereilleni nämä sukat, mutta koska jouluaatto ei ole vielä koittanut, niin he eivät ole vielä näitä lahjapaketteja avanneet, joten en osaa vielä sanoa, että mitä he tykkäsivät näistä pareista, mutta toivon, että tykkäsivät kovasti. Sitten myöskin yksi semmonen neulottu asuste, mitä en täällä YouTubessa ole esitellyt, mutta Instagramissa kylläkin, on tämä kauluri, minkä neuloin itselleni tuossa. Itse asiassa se oli niinku tyylin kuuminta kesää, kun mä rupesin neulomaan tätä kauluria, mutta koska halusin olla ennakoiva tätä kylmää talvea ajatellen, niin neuloin sitten tämmöisen villaisen kaulurin itselleen silloin. Mä en itse asiassa ole vielä kertaakaan käyttänyt tätä vielä tänä talvena, mutta tänään voi hyvinkin olla se päivä, jolloin tätä testaan. Ja tosiaan mä neuloin tän 2-värisenä. Tässä on tämmönen vaaleanpunainen trimming, miksi tätä nyt sanotaan, pitsireunus täällä alhaalla. Sitten on tämmöistä hyvin tummanruskeaa Suomen lampaan villalankaa tässä välissä. Ja sitten on tällä samalla vaaleanpunaisella, mitä täällä alareunassakin on, niin neulottu tämä ulkopuolelle näkyvä osuus tästä varsinaisesta tai kaulan ympärille tulevasta osasta. Ja sitten täällä sisäpuolella on puuvillalangasta tehty niin kuin vuorikerros tälle kaulukselle. Syystä, että tosiaan mä en oikein tykkää siitä, tai mun iho ei oikein tykkää siitä, että suoraan sitä vasten on tämmöistä karheaa villalankaa, joten kutiamisen ja ärsyyntymisen välttämiseksi halusin tehdä tänne tämmöisen pehmoisen vuoren, niin ei sitten koko ajan tarvitse olla raaputtamassa tätä kaulan ihoa, kun tätä kauluria mahdollisesti käytän. Mutta tosiaan tämä on vielä tosi toimissa testaamatta, mutta voisin kuvitella, että tälläkin tulee vielä runsaasti käyttöä tulevina vuosina. Ja viimeisin semmonen pieni ompeluprojekti, mitä en ole näyttänyt täällä YouTubessa, oli tämän mun viime vuonna, eli siis vuonna 2020 tekemäni kellohameen vyötärön muokkaus.
Mä olin siis varsin ahkerasti käyttänyt tätä mun kellohametta, jonka olin tehnyt silloin alkuvuodesta 2020, mutta käytännössä se oli osoittautunutkin yhtäkkiä vähän liian löysäksi vyötäröltä, koska tässä pandemian aikana olen vaihtunut syystä tai toisesta sen verran, että yhtäkkiä se mekko ei oikein pysynytkään päällä ja se niin kuin meinasi tippua tuohon lantiolle, vaikka olisin halunnut, että se pysyy tässä vyötärön kapeammassa kohdassa. Ja ajattelin, että enpäs rupeakaan kaventamaan sitä itse vyötäröitä, koska se olisi ollut aivan liian niin kuin työläs projekti siinä kohtaa ja myöskin siltä varalta, että jos mä olisinkin sitten taas myöhemmin vaikka lihonnutkin sen verran, että se olisi sitten ollut liian kapea, niin se olisi sitten ollut turhaa työtä. Joten mä päätin, että mä teen vyön siihen vyötärölle, jotta mä saan kiristettyä ja löystettyä sitä tarpeen mukaan aina sopivasti. Joten mä neuloin jäljellä olevasta samanlaisesta kankaasta nauhan niin kuin vyöksi ja laitoin vyölenkit siihen vyötärölle. Ja sitten vielä myöhemmin mä korjasin näitä vyölenkkejä vähän kireämmiksi, koska ne osoittautui käytännössä pikkasen liian isoiksi. Joten semmonen pieni projekti oli myös tänä vuonna ohjelmassa. Ja mähän unohdin aivan kokonaan, että olin alkusyksystä tehnyt itselleni myös tämmöiset säärystimet. Eli semmoisia ompelu- ja neulomisprojekteja tänä vuonna sain aikaiseksi. Ja nyt kun tätä listaa miettiä näitä kaikkia asioita tälleen niin kuin kertaa yhdessä videossa, niin aika paljonhan siinä tuli erilaisia asioita tehtyä. Ja sitten voisikin seuraavaksi miettiä, että mitä mä haluaisin sitten ensi vuonna tehdä. Ja mulla on muutamia asioita listalla, mitä mä oon jo pitkään miettinyt, että olisi kiva tehdä, mutta mä oon tässä kohtaa vielä vähän epävarma, että missä vaiheessa mä haluan oikeasti toteuttaa niitä. Ensinnäkin syystä, että tosiaan tällä hetkellä kun olen niin tiiviisti työelämässä ja kokopäivätyössä hääräämässä, niin mulla ei ihan samalla tavalla ole enää vapaa-aikaa neulomiseen ja ompelemiseen, mitä niin kuin opiskeluaikoina. Ja tuossa kesän jälkeen, kun olin hetken aikaa työttömänä. Ja toinen syy, että miksi en ehkä ole ensi vuonna ihan niin ahkera käsitöiden kanssa, on se, että mulla on vaatekaapissa jo aika paljon vaatteita. Ja mä yritän kuitenkin harrastaa semmoista minimalismia sen suhteen, että en niin kuin tekisi tai hankkisi vaatteita itselleni turhaan, vaan kaikki vaatteet, mitä mulla on, niin ne pitää olla semmoisia, mitä mä oikeasti käytän. Siis sekä niin kuin ihan ekologisista syistä, koska liian materiaan kuluttaminen on jotenkin mun mielestä kaikin puolin niin kuin huono asia harrastaa. Ja myöskin sen takia, että niin kuin vaatekaapissa ei ole loputtomasti tilaa, ne ei ole mitään semmoisia Maija Poppasen kasseja, minne saa niin kuin vaatenaulakoita tungettua ihan tuosta vaan. Joten tästä syystä yritän olla vähän nyt varovaisempi sen kanssa, että ei tulisi ikään kuin vain huvin vuoksi tehtyä lisää vaatteita. Tässä oli tämä vuoden viimeinen video ja kertaus tämän vuoden käsityöprojekteista. Toivottavasti tämä oli mielenkiintoinen ja tosiaan kaikkiin näihin kaikista näistä mainitusta projekteista, mitä mä tänä vuonna tein, on olemassa joko videomateriaalia tällä YouTube-kanavalla tai sitten kuva- tai videomateriaalia mun Instagramissa. Joten käykääpä katsomassa sitten, jos kiinnostaa nähdä tarkemmin tai ette ole välttämättä aikaisemmin ehkä ehtineet nähdä näitä projektivideoita. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon tänne ihan loppuun asti. Mua saa seurata täällä YouTubessa ja Instagramissa ja Twitterissä myöskin. Linkit on tuolla alhaalla videon kuvauksessa. Toivottavasti sulla on ollut hyvä tämä vuosi ja toivottavasti myöskin sun ensi vuodesta tulee oikein hyvä. Me nähdään ensi vuoden puolella sen vuoden ensimmäisessä videossa, joka tulee ehkä tammikuun tai sitten helmikuun puolella. En osaa tässä vaiheessa luvata mitään, mutta joka tapauksessa videoita on tulossa ensi vuonnakin tälle kanavalle. Moi moi ja ensi kertaan!